voittaa, niin... Vai? Ei me kyllä haluttu voittaa, sanoin, että ilon päällä sä sanoit. Mä näen jonkun uuden kivan kuolin. Ehkä näin. Miten vitussa sun mua päähän? Okei, siellä olikin yksi. Hän oli hiippailut sinne. Tuli varmaan dropis. Last player standing. Ei tää jätä. Spike planted. Ui, melkein. No, se menee ohi, niin se menee ohi. Miksi mä ostaa Ghostin tähän päälle? 3600. Vittu, mun pakko saa tappo. Ei yksi tappo koko viime roundi. Harmoni laittoi ton, kun niillä on paremmat aseet, vittu. Se lähti Zipil takas. Se lähti Zipil. Eiks tää aseita? Ei. Täällä oli yksi se, mitä on tullut välissä. Tossa siinä oikealle. Tuolla ja tossa. Eiku itse asiassa oli Ziplinissa. Reload. Aha, no, mä sake kaksi kertaa pää, oho. Jees, mä sain tappua. Ei, mun minä saa kaksi tappua, fuck. No. No Ruusu, niitä oli lähti yksi. Niitä lähti vissiin niitten korkein levelinen tyyppi. Oho. Se 93 mun mielestä. Ei, kun toi oli level 2, toisen level 2. Ei mitään. Siun jumalauta! Nyt lopeta. Mulla menee hermo. Mä en pyri kuuntelemaan tätä ääntä. Laitaan. Se tuli 2. Mulla oli Spectre sitten. Get out of my way. Running low. Tarus vaikka toi orbitas. Saatko jotenkin tässä? Oi vittu, nyt on liian vähän myös. Nyt on liian myös, ei tarvi näyttää ormi. Et sä enää saa, koska ne plättää. Spike planted. Mulla tosi huono kulma. Se tulee. No, okay. Joo, sun näkyy vaan se metallipala siitä. It's okay. Sometimes these things happen. Maybe good, sometimes maybe shit. Okay. Stay awake. They strike again. Bring them down. Bring them down. Come on, let's go. I'll find you. Someone's A. Spike down A. Someone's an attacker spawn. Take them. Spike flash. March one. We'll catch them. One enemy remaining.
Vitsi, sä otit mun aseen. Okei, okay, fine, saa sen. Saa sen. Ei, mä otin vaan tämmönen fantomin. Mä otin vaan tämmönen. Mä otin vaan tämmönen. Haluatko sen? Paina sun spekteittiä. Joo. Wow. That's cool. Wow. Mä en luopu tästä ikinä. Me vaan piiloo. Tee munkin yksin. You want to play? Let's play. Bring them down. Ei ääniä, vaan ne vaan täällä. Täällä lajitin puolella, kun dish. Mikä tää on dish? Dish. Mulla on menossa B:lle. Ei jos haittais ne. Oho. Mä en tiedä, että noi tota... Itse heittää tonne laiskasti ton tota... No mitä paskan. Vittu? That walks it. It's okay. Oi persi. Ei! Se ei jäänyt aseen. Last player standing. Spike planted. Look them in the eyes when you kill them. Mikä meidän keski-ikä on? 27, 28. Miten se sanotaan? Miten me sanon keski-ikä? Average age of our team is 28. Average age. Mut keskään voi oikeastaan sanoa mitään, koska voi olla ääripäät. Me voi olla 100-vuotias ja vittu joku 10-vuotias oikeesti. Joten sit se voi olla oikeesti. No, mut se sanoo kids, joten kaikki ei oo kids. Jep, varuusu. No ei. Ei. It was a joke. Ei. Oh, fuck. Fine, no charges. Mark 3. Miten näin muka vittu taas kaosunut? 62 siihen jettiin. Spike oli ase. Vittu! Tuolla toi vitun... Toi! Jep. Ksian? Onks sun nyt joku hätänä? No, hirveen puufi. Niin varmaa. Joo, tää Fadi ei oo kovin hyvä tässä fräkissä. Ja se ei oikein pysty heittää mihinkään. Joo, tää on vitusti kattoja. Se on näppärämpi silloin. I'll find you. Spectre, sorra, mä joudun vähän juosta. Voi vittu! Ei vittu! Last player standing. 140 fucking 2. Ja 66. Don't get shot. Human brains are hard to replace. Tuuppa tän. Mun täytyy nyt tarkistaa, onko siellä jotain. Jotain. Tuu tänne. Tule tänne. Se on. Tule tänne nyt. Esimerkiksi sulla roikkuu jotain saatana syly. Tule tänne. Stay focused. Eikö tuu tänne nyt. Bring them down.
Reilu ainakin se itse. Joo, se heitti just tää orbi. No vittu sillo toi vitu oppi. Ah, okei. Okay, eli... Shutting them down! Ai vittu. Haa vittu, mikä sydänkohtaus. Radiant kill. Flashbang. Last player standing. Astria. Mä vihaan, kun ihmiset ostaa vaan operaattoreita. Se vie tästä kaiken ilon. Tällaisesta unreadettelistä silleen. Antakaa mun pelata. Oppi on vaikea ase. Charges. Siellä rahaa oppii, no onhan niillä rahaa oppii. You will not kill my allies! Se tulee kaikki ehkä kohta sun takaa. Mitä vittu, missä se oli? Perkele. Just olipa jo pitut. Kun mä menen B:lle tulee A:lle, kun mä menen A:lle, niin menee B:lle. Vittu paskaa. Vittu mä sunnasin vaan itteeni tässä. Jees. Ja sit sieltä tulee tommonen. Saistaa vittu. Hätää tulee se sitten. No matter what. Mä vaan jään tähän odottaa. Mä en vittu pussaa kertaakaan. Time to work. Oho. Ei vaan kannata pussaa ne vittu, ne vaan kykkii siellä. Mä oon nyt kuollut joku 5 roundia putkeen. Se on vittu unraided eikä mikään saatana ranked peli. No nyt mä oon 5 peliä pussannut ja 5 peliä kuollut. 5 roundia kuollut. Spike down A. Useless teammates. Jäädäänkö tähän tälleen niinku nurkkaan vastaan? Mennään kökkiin tähän. Nävä tälleen. Mä voin Mietään ulttaa mitään. Tähän. Joo. Joo. Sit kun ne tulee, niin mä voin ulttaa ne. Voidaan ne voittaa ottaa. Nyt on 4. You want to play? Let's play. Get out of my way! Miksi sen liikkuu, Roosu? Sä oot jumittanut. Ne on täällä. Onks ne alla vai? Ainakin kuuluu toi ovi.
asiaa. Mm. Tämä on vittu perse. Miltä haisee vittu? Planted. Mitä? Ei mitään. Oho, se tappoi tollasen. Mä oon vielä täällä kulmassa saatana. Mut mä haikata hienon aseen itselleni. Last round in the half. Load up. We're not coming back. Need a drop. Need a drop. Salamat, thanks. Salamat. Thanks. Naurattaako ihmiset jossain niinku leimaa jossain unraidissa? Mitä väliä? Tää on fucking unraided! Kaikkien pitää aloittaa jostain. Watch your eyes! Hyvä pläsäile itseä. Where are you? Tunnasin. Bring them down. Bring them down. Voi vittu, sillä on joku tämmönen tuubi kädessä. Jep. Voi vittu. Sä hermostutat mua. Jäsiä. Jäsiisos. One enemy remaining. Bear, take them! 30 seconds left. Se oli ehkä tuolla alla. Käyn alla. Joo, kun se tappoi mut sinne. Oim. Oim? Spike planted. Go, go, go! Where are you? Veikkaan, että se on niinku tuolla meilissä. You're kidding me right now. Yep. Enemy A. Ei, ei, ei. Last player standing. Switching sides. Batmanilla on kyllä aika huono pylly. Oikeesti. Oikeesti. Isolate and exterminate. Then be better! Oh, aika savage boy. Kunnon tavalla. Kaikki oli silleen. Tulo, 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 tulo. Mark one. Saatana. No mut ei se laita mitään vitu pro-pelaajia meidän kaa, saatana. Jos... No ei niin. Missed me. Saatana. We are shit as fuck. Or at least I am. Reloading. Pitäisikö kysyä sinulta?
Et, well, et se laittoi sut tähän meidän matchmakingiin. Yep. Niin. Siis sitä just, et eihän se nyt vittu laita ihan... One enemy remaining. I'll find you. That's going to leave a scar. Sit sille kaikki paras. Tää on vielä niinku tota siis attack sided map. Tää on ihan normaali myös jossain niinku rankedissä. Joo. Sitten sitten. Xion, lopeta. Bring it up. Where are you? Last one. Oho. Miten me nyt ajateltiin menettäni me muut? No mitä vittu? Mitä se oli? Tein nurkeen! No vittu. Deli. Beautiful. Mä vaan rikoin sen jutun. Both those, you know, the classic. Satch. Nyt pitää komentaa. Sano toi. Yep. Kind of weird that you might say. Ai vittu, mä en näe mitään. Ei jotain. Minä juoksen tänne. Kind of weird that you might say there to be yes. Email. Email. Ei ole mitäs sen saada yhtään tappoa, please. Joo. Ai joi, se on tuolla, mikä äkki tappasi. Ai tässä. No vittu. Tuo vitu tyypi flashi. Jep. Mä olen siellä vaan Mä vaan sen nice KD joka kerran, kun se vittu muili. Näbeelle. Se halus mennä alle. Menkää vaan alle. Have fun. No nyt se tuli tänne kans. Ai tulkaa. Tuli se veivaan totta yskältä. Enemy B! Bring them down! I'll find you! Come on, let's go! There! Bring them down! Se kuoli! There! Take them! Avaa näin ton hienon skinin. Get out of my way! Going up! I got blinded by the night. Minne vittu se omeen meni? One enemy remaining. I just really wanted to ult. Nyt hän muutti. Nyt hän muutti äänensä vielä. Yep. I'll kill you. I'm really rich. Mä voin oikeesti ostaa jollekin, koska... Saa ostaa ruusulle. Mulla on kyllä täydet rahat, kyllä kans. Niin.
Mä ainakaan saa tolle vittu mitään. Eiköhän nyt sen kanssa yhteistyötä. No nää B:lle. Ne on kaikki mennessä B:lle. Muutenkin. Se ei oo enää. Se lopetti shitheadinä olemisen. Ehkä ymmärtää. Mä annan sen silti pushia aikaan. Pitääks mun tulla initiatea sinne? Kato ketään. Niin varmaan, kun me mentiin joka kerta tonne. Where are you? Otetaan silloin oppi. Otetaan se oppitaitoja. Kuole. Jee. Kuole ei. En kestä. One enemy remaining. Last player standing. Toxins going up. Mikäs tää Viper! Oi! Holy shit! Oi! Holy shit! Okei, voit ostaa mulle. Ei, mä ostan tolle, ei sillä ollut rahaa. Kun nyt se lopetti. Se ei pyytänyt anteeksi! Jos se pyytää anteeksi, niin mä lopetan. Pipitsta? Let me show you how the boss does it. Ei pizza. Missed me. Where are you? Come on, let's go. Petron spike ja tämä let's go. Jep. Löysin sen tossa vittu matkaan. No on ihan sama, mä laitan tää tähän. En laitakaan, kun mulla on tää ulti kesken, niin enhän mä pysty laittamaan. Ups. Oi, on meno sai B:llä. Niitä voitte, jos se on tyhjä, niin sit kannattaa vaan plänttää. Ups. No window. Tai tuo, missä on toi. One enemy remaining. Tuo täältä. Ei tuukka, se olikin meidän oma. Never mind. Se looppi sitten. Mä haluan pitää tää muskiin. No se OP silti irti. Jep. Tappakaa se. Their teeth will chatter in the cold and dark. Vittu metsästys. Haluatko joku tollasen skinny? Mine! Mine! Jee. Jee. Ei se nyt enää. Fight harder. Siis, first round! Älä mene sinne, kun niillä on 7 000 sillä jutulla silloin ulti sillä chamberille. En suosittele piikkailla. Laga! Vittu se sun mua päähän. Ah, mulla ei soo tota. Ups. Tottunut. Se on vaan otti. Spike down B. Bye bye. Oi noi oi oi oi. Katselin liikaa minimappia. This is crazy. It feels like we've been doing this forever. Anyone else feel like that? Just me? Okay. Oi. Pau. Älä tuu tielle. Mene pois.
Täällä ottaa tuo chamberikin. Niitä nää kolme. Mä oon silti häviöllä. No mitä vittuu? Olet jätti just saitin. No se, kun mä kuulin teleporttia ääni. Mhm. Niin se lähti saitilta kokonaan pois. Ai chamberi. Joo. Okay. I spawn it. Also, I want you gone. Ei nyt. <yllä. laughs> One enemy remaining. Se tuli, se sai tu. Okei, okay, enää. Enää jetti jossain. Lähettiin sitä lopin. Varmaan se seivas. Varmaan operaatio. Aina on niillä kyllä noin paljon rahaa, kun niitä on ne vähän. Need a drop. Thank you. Quick feet, quick trigger. Stay quiet. Stay quiet. Ei ainakaan pussaa. Bring them down. Where are you? Get out of my way. Se literally jättää niinku saitin aina. En mä tiedä, mä uskon, että jos ne on 1-2, niin mä uskon, että se pystyy pitämään meitä, jos me tullaan viimeistään tää. Mäkin varmaan jättää sitä saitin. Niin, mä olisin 69. Jaa. Se teleportti siihen saitille. Ruusu, käyn ympäri. Hyvä. Koska se on siellä, jes. En mä osu mihinkään. Aha. Ammoi omenia päähän opilla, 255. Oi ei, mä saan oppia. Niitä on kolme, me ollaan silti häviöllä. Ai niin, mutta mä saan nyt rahaa. Kaikki on vieläkin hyvin. Näks sä vale? Joo, feikkailkaa te B-tä. Eiku A-tä, eiku B-tä. Flashbang. Ei perse reikä, siellä on spike down A. Bring them down. Omen. Appo ei ampunut. Vai appo, mutta ei osunut. One enemy remaining. Se just teleporttas B, tai se teleporttas pois. Mä vittu tiedän vielä tuota ääntä tosta chamberilta. Oli fucking hyvä. Kuvasi tappo chatin. Their fear is a track, and the track is fresh.
Don't hold back. Jääläks tänne? Jäälä tänne. Älä piilos täällä. Kiitos, mä menen tänne. I got spike. Itse asiassa mä menen liukut ziplainin edes takaisin. Itse asiassa. Okay. Actually. Ei näy ketään. Okay, fine. Läpeile. Upsa, kun niitä on kolme. Go, you go. Mä ainakaan vittu entraa sille. Oh, okei, okay. Tuolla on yksi ja tossa on yksi. 30 seconds left. Joku hei. Kaikki täällä B, voiks mä mennä alle? Mennä alle. Go. Katsotaan, saa tapo vihdoinkin. Veikkaa, että ei, mutta katsotaan. 10 seconds left. Me. Pää. Mainista. Mä olen molemmat mainissa. Last player standing. You got this. I believe in you. Oh no. Ei vittu toi omeen oikeesti. Eikö siis toi vitu Keijo. Match point. So fun. Se ei oo saanut tappua siitä asti kun me ollaan alettu hyökkäämään. Haluaako joku aseen? I need a drop. Cheers. Need a drop. Niin mun noin paljon. Ai joo. You want to play? Let's play. Oi. Chat push in. Come on, let's go. Aha, noin siinä vittu sit ollut ketään. Okay. I have the spike. Joo. Ai kaksi ja tonne. Tappu. Joo. Minä kaksi ja tonne. Ei seuraa meitä. Ne tuli perässä. Niin näköjään tuli. Thirty seconds left. Ai perse. Oi. Tuli siihen 74. No voi, kuka vittu mut blindas? Lapsa sinne hirveen vauhdilla, kun on vaan 10 sekuntia. Oho. Ai. 10 seconds left. Mikä toi on? Onko se niinku joku ulti? Mitä sit tapahtuu? Last player standing. Sit kuolee. Joo, siis sen pystyy rikaivaa. Sudden death.
Interesting. Menemällä sen viereen ja painamalla F tarpeeksi pitkään varmaan pohjassa. Varmaan saadaan tässä turpaa. Ei, eikä kun niin koitetaan. Ja vittu, mä menin mopiin, kun tuli sudden death. Eikö se voi ottaa uutta? Ei, ei tarvitse. Ai joo. No voi pylly. Vittu ei alkais flameaa, jos se ei vittu jaksa kestää tätä flameaa. Enkö vittu, sit on hiljaa, se ei kestä flameaa. Sounds like you cannot handle the flame. No mä en oo ottanut tätä flameaa. Jatko sitä vaan. Ei come on. Saatana, ei flameaa, jos se ei kestä flameaa. Okay. I found setty. Setty. Siinä. Mistä miten molemmat sen tauri? Käsi kädessä oikein. Attackers win. Mäkin sain. Ciao guys. Siis mitä? Suomi voitti 4-1. Minkä? USA:n. Matkaa. Oh, niin, nythän noi niin jääkiekkoa. Mietin, että mitä vittu. Vähän pihalla. Niin, jääkiekkoa, huhu. Onks ne niinku kuinka pitkällä meneillään nyt noin? Ne vasta alko vissiin perjantaina. Jep, mut Suomi on pelannut jo 3 peliä. Ja voittanut kaikki. Kyllä. Ja sitten Ruotsi vastaan seuraava. Vielä? Haluaisit sen joku lyhyt voidaan, joo. Joo.